Tästä lähtee liikkeelle Eurojackpotin tämän perjantain arvonta. Arvotaan 5 päänumeroa ja 2 tähtinumeroa. Ensin on siis vuorossa 5 päänumeroa, jotka arvotaan 50 numeron joukosta. Näin on kaikki 5 päänumeroa arvottu ja siirrymme toisen arvontakoneen pariin. 5 päänumeron lisäksi arvotaan 2 tähtinumeroa 10 numeron joukosta. Tässä vielä Eurojackpotin, Perjantai-jokerin ja Lomatonnin oikeat rivit. Voitonjakotiedot voi tarkistaa osoitteesta veikkaus.fi. Kiitos kaikille pelanneille ja nähdään taas ensi viikolla.